tervehdys. Meillä kaikilla on varmaan ollut niitä ikäviä puheluita, jotka on pakko soittaa ja tekisi vähän mieli siirtää edemmäksi, mutta ei vain voi. Nyt on sellainen puhelu presidentti Sauli Niinistöllä, kun pitäisi soittaa Venäjän presidentille Vladimir Putinille. Ja varmaan aika moni meistä on miettinyt, että mitäs ton puhelun oikein aloittaisi. Itselläni kärjessä on tällä hetkellä kysymys, miten meni noin niin kuin omasta mielestä. Tosin tosielämässä se ei taida olla kaikkein viisaimpia keskustelun avauksia. Mutta alkaa olla aika selvää, että Venäjä ja ehkä moni muukin on tehnyt tässä Ukrainan sodassa ainakin 3 virhearviointia. Ensinnäkin Venäjän armeijan oma suorituskyky, toisekseen Ukrainan vastarinta ja kolmannekseen läntisen maailman vastareaktio. On esitetty myös ihan aiheellinen kysymys siitä, että uskaltavatko tiedusteluorganisaatiot kertoa diktaattoreille oikeaa tietoa. Muistellaan, kuinka venäläisjoukot tai neuvostojoukot vuonna 1939 kuvittelivat pitävänsä paraatia parin viikon päästä Helsingissä, ja näin ei ihan käynyt. Muistatteko Radio Jerevanin, tuon kuvitteellisen neuvostoaikaisen radiokanavan, joka mustaan huumoriin puettuna kertoi niin sanottuja totuuksia Neuvostoliitosta? No, nyt tuo Radio Jerevan on jälleen herännyt henki, ja tällä kertaa se raportoi, että presidentti Putin tiedusteli valtion turvallisuusorganisaatiolta FSB:ltä, että mitä tapahtuu, jos Venäjä hyökkää Ukrainaan. No, FSB vastasi, että fasistihallinto kaatuu. Tai jätti ehkä viisaasti kertomatta, että missä maassa. Nyt kun naamiot on riisuttu, niin täällä kotimaassa THL aikoo ensi viikolla lieventää maskisuositusta. Ja ehkä on jo aikakin, sillä tässä ympärillä on huomattu, että varsin monet ovat jo luopuneet maskin käyttämisestä sillä verukkeella tai syyllä, että he ovat juuri sairastaneet koronan. Tämä on tietysti siinä mielessä epäloogista, että 2 vuoden jälkeen olimme juuri oppineet, että maskeja pidetään ennen muuta muiden ihmisten suojelemiseksi, eikä niinkään sen oman itsensä, mutta hyvä suuntahan se on, jos maskeista kyetään luopumaan. Ja lopuksi vielä Radio Jerevan huumoria, mustaa huumoria. Kuinka monta ruplaa saa 100 eurolla? Kaikki. Pysykää turvassa.